Joo, siinä ois herroille akuutteihin viekkareihin, temestat syyhki vittu Dagobahilt, joltai Kääpiö Goblarilta. Hande plugas toisel puolel galaksia painettiin vittu keikatul Falconil tänne skidit vainot, jos galaktiset skoudet on peräs tai jotain. Vittu ois muuteta toinen kola. Tos jos halut vaik valomiekalt vetää linkut tai jotain, jos heittäsit mulle kans tietsä kuumotuksia. Pitäis lähtee hanee jedit. Tulee hakee velkoi kohta. Ei oo. Siis pakko tietsä, mut jos viitit jeesaa. Okei, mo. Arvon herrat, nyt ois Jedin neuvostolle priimaa Jundlandin lätkää. Jimi kävi syyhkii, hiekkakansalt oli ujot kuumotukset, metamikseis tulla kuumal X-Wingil mestoille. Mut ei siinä äijillä aika, jes luukku täältä sopii muuten hyvin Vindulle toi violetti valomiekka, äijämet kannu. Ain priimaa purple häisii, mut joo, tossa ois kans napuol DL viel fikas Jimimi. Otti siitä vähän, mut saa vielä hyvät tripit saleen. Mut lähen nyt hanee mulla on Boba Fettia ja pari muut Bounty Hunteria. Ne niskas palaillaan sit. Roina olkoon kanssanne herrat.